Onko ne Korventauksen kanssa molemmat sopinut, että molemmat vetää tänä iltana Flying niillä vastustajat tulossa? Siellä on harjoiteltu polvitekniikkaa. Korventaushan on tuolla Abdin kulmassa, mutta silti pitää olla tarkkana. Hyvä. Moro, saanko ottaa yhteistyötä? Joo, me oltiin sun puolella ja käytiin. Okei, Ai, pitikö ottaa kuva? Mulla on oikeesti vitumas paine, tiiätsä? Se edellisen takia, koska Hama menee nyt sisään. Häh? Hama meni? Hama on vielä tossa. No niin. Meillä ei mitään kiirettä. Mitäs mulle? 65 uutta seuraajaa. Ai niin. Menemme. Miten hänen selviää siitä? Kohta me sen näemme. Tämä Abdi, kädet vähän ylempänä. Heti valmiin! Heti valmiin! Alle minuutti jäljellä, Abdi! Sinne kylkeen! Sinne kylkeen! Leuka alas! Leuka alas! 30! Vedä se pulvi vasta! Heti vittu valmiina, Abdi! Tee vahvaa perusduuni! Vahvaa perusduuni! Hyvä. Abdi, kädet ylhäällä nyt vittu! Kädet vittu ylös! 1-2! Kädet käyttöön kanssa, Abdi! Abdi, kädet! Liikaa! 1-2, potku perään!
Näin! Jos toi sama! Toi lisää niitä! Vahva asento koko ajan! Suorat käyttöön nyt! Suorat käyttöön! Suorat! Käytä ne kädet! Vastaan! Se tulee nyt vittu vastaan! Potku, polvi! Kädet! Noin! Yksi kakkonen! Noin! Noin! Come on, Antti! Käsi jalka! Siitä vastaan kun tulee! Nyt vittu! Takasuora vastaan se tulee! Antti, polvi vastaan! Pidä vittu suoraan läpi se polvi! Uudestaan vaan! Vittu pysäri polvi kaikki! Kiinni! Pidä vaan! 20! Abdi! 20! Pari! Abdi suorat vastaan! Meillä yksi potku vastaan! Abdi yksi hyppypolvi vastaan! Hyppypolvi vastaan! Imuta! Polvi vastaan! Abdi polvi vastaan! Abdi! Kädet ylös! Vahva duuni! Takaa suoraan! Takaa suoraan! Potku! Abdi vasen potku! Vasenta niin vitusti! Kiertopotkuja! Älä nyrkkeile vaan potku! Kiertopotkuja! Abdi kädet vittu ylös! Potkut! Potki! No! Potku! Kädet ylös! Hyvä! Kädet vittu ylös! Jälkitilanteet kuntoon! Minuutti! Abdi vittu alle minuutti! Potki! Reilu 30! 30 sekkaa! Abdi kädet ylös! Kädet vittu ylös! Kädet ylös! Kauas! Aika käsittämätön vääntö. Voitit loput Hajaani tuomiolla. Olisitko uskonut, että voitat vai kerro vähän, miten toi matsi meni sun mielestä? Kyllä mä uskon, että mä voitin. Ja 2 erää riitti siihen. Toi silmä tökkäsi pari kertaa vähän haittaa mun peliin, mikä saisi vähän pois mun gameplanista. Mut kokonaisvaltaisesti mä sain enemmän rankempia osumia osuttua, niin poispäin. Kyllä mä uskon, että se riitti. Millainen vastustaja Antti Lauronen oli? No, tarkka kaveri, nouseva, nälkäinen, ottaa ehkä keneltä vastaan. Just tommoista mä tarvin, että mä voin haastaa itteni. Ja yleisölle mä voin sanoa, että ei ole vielä kerta, kun minä Antti otellaan, joten älkää buotko kummallekaan, te tuutte näkee, että se on vielä. Mitä muut haluat vielä sanoa Turun Gatorade Centerille? Turku, vittu te ootte hyvä yleisö. Kiitos ihan vitusti teille kaikille. Kiitos kaikille me yhteistyökumppaneille.